Ennen lajittelua sanoin, että ajan 92. Että meni vähän tavoitteiden yliikki. Niin. Romukotia ja parin viikon paussi. noita nyt vähän särjetty noita periä. Katokko jaksoa? Joo, kato mitä ne on tehty. Voiko olla näin, että sä oot unohtanut tilata kanavan? Voi hyvänä aika totta. Joo, niin olit unohtanut. Joo. Mutta jos sinä katsoja olet unohtanut tehdä sen, niin tilaa. Tilaa kanava. Ensitilassa. Ensitilassa. Jos et meinaa tilata, niin älä koskaan katso meidän videoita enää. Muista se. Meillä tosiaan pakosarjassa oli ongelmia, niin mä tuossa kotona tein Mikatronikin puikkukoneella tein sarjan. Niin sä hitsasit? Joo, mä tein tämmösen. Joo. Ko siisti? On kyllä. Mä laitoin logonkin tuohon. Niin sulla on oma logo. Joo. Joo. Jotenkin asiallisen näköinen. Aika vakuuttava. Joo. Kyllä. Et on minusta moneksi. Joo. Jännä ne pakoputken hitsaamiset ei näyttänyt yhtään samalta, vaikka sekin oli putkeen. Joo, se oli silloin tuuli niin paljon. Niin täällä. Ai oliko se? Joo. Se oli sisätiloissa. Mutta eikö siisti? On. Sarja. Viimeisen päällä. Ymmärrätkö? Ymmärrän. Peltola Teemu. Joo. Peltola Teemu. Ei niinku mun mielestä pitäisi jää mitään epäselvää. Ei. Se on PT Racing. Peltola Teemu Racing. Voi löytyy Instagramista PT Racing. Joo. On jonkun verran kätevä tekee. Joo. Tein sillä niinku valeasussa sitä. Joo. Semmonen pitäisi laittaa paikalle. Joo. Ollaanko me kiitollisia tosta? No okei. Se on Pyryt Hakkunen Racingkin. Niin. Että ei se on mun tekemä. Joo. En mä sais noin hyvää tehtyä. Mä en usko, ja et varmaan. En sais. Ei. Ihteni sen verran hyvin tunne, että ei siitä tulisi. Ei lasta ei paskaa. Ei. Tuolla on myös PT Racing. On. Sarja, joka on jonkun verran Nähnyt elämää. on. Sitä on hitsattu monesti Joo. monesti kasaan taas. Kyllä. Niin uusi on tervetullut. On joo. Mutta me näppäämme sen sieltä irti ja lyö uutta suoleen, kun vanha kuolee. Otetaan pakoputki pois. Ja oli Oulusta yksi hyvä ystäväni. Teki tommosen äänenvaimentin. Äänenvaimentin? Joo. Henry Boy. Hieno. Eikö? Toimiko? Kyllä se toimi. Tai mistä minä tiedän. Mun mielestä. Sait ajaa. Ajoin. Joku nööli. Kitsinööli. Ei ollutko töttistä. Töttöliima. Ai! Voi Ellin käsi mä sanon. Laitoin uudet lampaannahkahanskat. Pikkasen on hyvät. Nyt se jatkaa vanhaa uraansa. Elikkä koehitsauskappaleena. Palaa edellisiin tehtäviin. Niin. Palaa edellisiin tehtäviinsä. Nyt päivät luettu tällä. Siisti kappale. Oh. Mutta laitetaan jemmaa, jos sitä vielä tarvii. Ei sitä tiedä. Ei tiedä. Tai tuota ei kyllä varmaan. Ei sitä kyllä varmaan tarvii. Hei, kuulitko? Tuli puhelu. Mutta lyhyt. Oli lyhyt. Oli mun mielestä niinkö... Turhankin lyhyt. Oli, ei tuohon en mä kerkeä vastata. Joo. Eli... Nyt mä nakkaan huitsen perseeseen tän puhelimen, mä vastaan enää yhdellekään mitään. Terve! Ja mihin vaiheeseen on päästy? Pakosarjan kiinnitykseen ja tuuninkihin. Joo. Ja onko uusi turbiina ois? Joo. Menikö hitsinööli edellisen läpi? Joo, se vähän. Otti ihteensä. Se otti vähän ihteeseen.
Mutta pakosarja oli tiivi. Joo, kyllähän se oli tietenkin aika sellainen, mutta kyllähän tämmönen PT Racingi, tämmönen veistos on kiva tuonne laittaa. Makia. On. Se on kuin taideteos. Mitä sanoit? Katkasi tuo pultti, niin joudun pihalle jäähylle. Yleensä menee oikein nurkkaan. Joo. Nyt voi joutua vaan pihalle kylmähän. Hallissa on 37 astetta. Teemu. Tuu jo. No nyt irti. Mulla on vielä 5 minuuttia jäähyä. Ai Jaa, saa. pääsisikö jäähyltä? Pääsi. Nyt tulee... Jaha! Ei. Takaisin jäähylle. Passaako? Mutta se putki pitää vetää sinne. Joo. Aika sellainen iholle. Tosi iholle itse asiassa. Mä lyön vasaralla sen. Solmu. Ei sitä saa. Eikä se. Ei tämä tule. Mitä vilkuilet? Mä vilkuilen mulla on tuommoinen aika hieno Mercedes-Benz Sprinter lavamalli, doppelhyttinen. Ja katson täällä sen historiaa. Olen hämmästynyt. Melkein uskallan väittää, että puhutaan aika prima valioyksilöstä. Car Verticalilta löytyy tosiaan aika paljon tietoa autosta rekisteritunnuksen avulla. Sieltä löytyy kilometrimäärät, onko mittariruuvat, onko siellä vähän yleensä kilometrimäärä on nouseva, että siellä ei hirveätä semmoisia kyykkäyksiä saisi olla. Että se on mennyt niin pakitettu. Ja tiedot tulee 20 eri maasta. Täällä niin lähdetään Suomi, Ukraina, Liettua, Alankomaat, Romania, Slovenia, Kanada, Unkari, jne. No oliko sprinteri kunnossa? Kyllä sprinteri on vakuuttavaa luettavaa. Voiko tätä muut hyödyntää, tätä sun sovellusta? Voi. Se, tuosta löytyy, alta löytyy linkki, josta on 10% alennusta. Sinne syötät auton rekkaritunnuksen ja sillä saat sitten huomattavan määrän tietoa. Esimerkiksi jos olet Helsingistä ja olet lähdössä Utsjoelta ostaan 200D Mersua, niin tee haku siitä autosta rekkaritunnuksella ja sitten saat sitten tietoa aika paljon. Kolarihistoriat, katsastushistoriat, kaiken näköiset. Että klikka linkki. Jaa, morjens. Ei mikään tässä Kuopio Highwaylla. No tämän päivän agenda ainakin, että mennään viiä vehkeet varikolla ja käydään muutama treeniviot nykäiseen, että kaikki pelaa. Ajetaan nyt tosissaan. Näiden kaikkien vuosien jälkeen ajetaan oikeesti tosissaan kilpaa ja koitaan jopa värjätä. Joo. Ollaan ajoissa paikalla. Kyllä. Treenataan. Kyllä. Mennään säätöjä läpi. Joo, ei kai sille mitään. Artukaisen jäljiltä nyt on uusi pakosarja. Kiitoksia Pyry Takkunen, PT Racing. Ja myös uusi Ahdin, kiitos Pro Turbo. Ja uskon, että on huomattavasti parempi mitä oli Turussa, koska siellä oli pakosarja oli melko halki ja rikki ja Ahdinkin oli ottanut turpaan oikein huolella. Sieltä oli pakosiivistä puuttu huomattavasti palasia ja samaten nykiköt auton päässä. Katsotaan miten tää Jumalvito nyt vie perille. Mutta ratissa on vartti löysää. Tuon verran. Lisää tämä löysämpojat. Kato.
Se oli heti alkuun, mutta mä en viittinyt sanoa, että ei kukaan huolestu, kun mä halusin, mulla oli niin kova polte päästä ajamaan. Joo. Että Martti löytää ratias. Martti löysää ratias. Haittaako se menoa? No ei, mä kyllä se häiritsee vähän. Mitä se tuntuu? No ei, jotenkin vähän nuutuneelta. Joo. Mutta eikä se... Mitkä asiat vaikuttaa siihen? No se, että ajetaan moottoriradalla on kova pito ja kyllä se varmaan sieltä tulee. Joo. Ja kyllä se kärsii nelosta laittaa pesään todella. Artukaisissa ei ollut aivan saman verran Joo. pitua. Joo. Pitää käydä kokeilemaan. Kokeile. Yksi ja 4 on mulla Milkkarin mukaan ja 100 kertaa helpompi ja paljon paremman kuulonen. Ja menee niinku... Aivan eri, ihan eri. Eri rengaspaineet. Joo, no. Paljon parempi. Siellä on kumminkin vesiruukku käytössä. No 11 ihan maksimi, ihan lopussa. Muuten siellä 90. Saa ollakin, kerran toimii. Joo. Se vaan menee sitä vettä sinne oikeesti. Joo. Nyt oltiin siellä ulkona niinkö pitää. Joo. Joo, mutta mulla loppu renkaat sen lopussa, mutta se aikaisempi veto niinku hastieessa. Joo. Niin, että nyt meni sitä ulkolaitaa, mitä oli puhe. Kävi Koskiniemen ajoa katsomaan, niin mä näin, että tuohan poika menee tuolla ulkolaidalla, että minunkin pitää ajaa siellä. Joo. Ja se mun mielestä meni hyvin, tosi hyvin. Joo. Varmaan seuraava on ehkä napsu ilmaa pois renkaista. Avistuspito lisää, ei paljon. Hyvin vähän. 1,2 joku. Ja ensin mietein paljon asioita. Joo. Tulimme tänne paikan päälle tuossa iltapäivällä ja auto alas ja Artukaisten jäljiltä renkaat niinku alle, tai oli alla ja kokeilee ja mä että ei tautiko, mennään vähän liian lujaa ja sit eihän tää jaksa mennä. Joo. Ja mainitinkin jo, että tässä on jotakin vikaa. Tää ei toimi. No 085 oli takapyörän paineet, ne nostettiin sitten suoraan 1,4 ja kappas kummaa, niin se vähän helpottui se ajaminen ja se jakso työntääkin tuo auto. Eli pitoa vaan oli yksinkertaisesti niin raakasti. Se on aika raskas tuo ylämäki. Se on raskas tuo ylämäki, nyt tullaan 4, niin se ei vaan niin voimo ei riitä. Mutta joo, nyt riittää. Se löytyi hyvin. Joo, ajaminen muista löytyi ihan ok. Saa nähdä vaan miten klipit voi. Niin, missä klipit on, mutta kyllä ne jotakin kärryä on, että ne on siellä ulkona ja yritin vähän tähtäällä sinne, että ulkona ja mahdollisimman rajut puolenvaihot ja helpompia se tietenkin olisi ajaa, kun sillä olisi klippiä, niin olisi vähän sitä mihin tähätä. Joo. Autohan toimii hienosti, ei ole mitään. Ei mitään. Ei oikeastaan voi sanoa, että ei mitään vikaa, että se tuskin maltan odottaa, että ne huomenna tuomarit käy klipit laittelemaan paikalle ja pääsee vähän oikeasti niin ajan kilpaa sitten. Ja erittäin odottavaisin mielin, jännä nähdä. Tästä on tullut vähän liian totista tästä kilvanajosta nyt, kun vehkeet toimii ja tähän keskitytään tähän ajamiseen. Että ennen se oli semmoinen, että hajotettiin vehkeet ja pajavasaralla kovattiin kuntoon ja sitten mentiin katsoa, että miten menee. Miten käy? Niin. Pyörän paineesta, takarenkaan paineesta ei ollut mitään tietoa, eikä pyörän kulumista eikä mistään, mutta ehkä se tästä näin. Thank you. Very nice. Täällä on lämmin. Täällä on 25 vieläkin ja kello rupeaa olemaan 9. Huomiseksi on luvattu mun mielestä 30 ja 2 metriä sekunnissa tuulta, että
Nähdään. Tämä on harjoituksessa. Niin, että se ei työnnä sitä sinne kaiteisiin. Niin, just näin. Eli ideana on se, että teillä niin kuin tiedätte sen viisauden, että jos tässä spinnaa ennen tuota pistettä, niin sitten se on taas jotain. Ootas se oli välissä, sori, Viitalainen. Eli tän keiloilla merkataan niinku ennen tätä. Joo. Tee niinku teho ei riitä. Menee se väkistä ajan tuonne, varsinkin jos tuolla klippinelonen ajetaan. Ajolinja olisi silloin järkevämpi, kun täällä jättää takapyörä metri irti asfaltin reunasta. Ei kannata pyrkiä sinne ihan ulos, koska mun mielestäni on vaikea saada silloin tämä ja ajautuu taas tässä boksilla ulos ja asfaltin ja vanteen kappaleet lentää. Minkälaiset tuntemukset? Kävitte kuljettajakokouksen? Käytiin ja katsottiin klippialueet läpi ja lähdetään ajaa sitten. Väriiniä. Mitä te teet? Ööpumppi. Polttoöljypumppu vai? Joo, eli olemme SM-sarjataulukossa 7. joten lajittelemme 7. viimeisenä. Joten hetki nyt. Se menee niin. Joo, sarjataulukon. Onko tehty toimenpiteitä autoon? Joo, varmaan. Olen epätietoinen. Polttoaineen siirtopumppu ja ilmaa rattaisiin ja sitten 5 naksua tiukemmalle perästä alustaa, niin on vähän, ei ole niin kauhea pitävä. Nyt on aika hyvä. Vähän tietenkin vauhistaa se karsii, mutta se on riittävä, sanoisin. Hienolta se näyttää. Kyllä se, mä uskon, että se löytyy sieltä kyllä. Kyllä se sieltä löytyy. Se on vähän löytynyt jo. Kyllä se löytyy. Joo. Ei mitään, mä pelti kiinni ja rajalle.
30 pistettä. Teemu Peltola. Lajittelut ohi. Tyytyväinen ensimmäisen vedon jälkeen. Edelleen meni niin kuin reeneissäkin sen kolmosklipi liian syvälle. Ja eka veto vähän syvälle se kolmonen, varmaan sieltä aika kovat rokotukset. 80. Toinen veto natsasi huomattavasti paremmin. Sain rajoitettua sitä kolmosta siellä kolmosklippiä, että ei menisi syvälle. Ja pisteet 94 ja lajittelusia toinen. Heinonen 95. Elikkä voi olla aika tyytyväinen. Voi olla aika tyytyväinen. Ennen lajittelua sanoin, että ajan 92. Että meni vähän tavoitteet ei yliikki. Niin. Ja Jonathan Haappi.
se tarkoittaa sitä, että Teemu Peltola on 4. Kilpailuvoittaja, lajittelun 1, Lauri Heinonen. Ja lajittelun 3, Juha Pöytälaakso jää finaali 2. Näin, Lauri Heinonen täydet pisteet tästä osakilpailusta. Jatketaanko tällä? Jatketaan vaan! Tämä on kerran luottanut, niin sitä voi katsoa useampaa kertaa. Nämä minulla ainakin annettu ymmärtää. Ja seuraava osakilpailu sitten Seinäjoella elokuun 8. Minä otan ne. Jaketaanko Ruotsiin?